Hei ja tervetuloa takaisin. Tänään opettelemme liikennesanastoa pidemmillä lauseilla, jotta voit liikkua ympäri Suomessa. Harjoitelemme sakkojen pitämistä ja liikenteestä puhumista. Ensimmäinen hyödyllinen lause on tarvitsen bussilipun. Tämä lause on välttämätön, kun ostat lippun. Se on suora ja kohtelias tapa aloittaa asiointi lipun myyjän kanssa. Kokeillaanpa sitä hitaasti. Tarvitsen bussilipun. Kun puhut työmatkastasi tai arjen liikkumisesta, voit sanoa menen töihin pyörällä. Tämä osoittaa, että pyörä on kulkuvälineesi. Suomalaiset arvostavat pyöräilyä, joten tämä on hyvä tapa aloittaa keskustelu. Kokeilenpa sitä hitaasti. Menen töihin pyörällä. Hauska fakta. Suomessa talvella monet ihmiset jakavat pyöräilyä, sillä kaupungeissa pyöräteitä pidetään puhtaina lumesta ja jäästä. Pyöräily on paitsi ympäristöystävällistä, myös tapa pysyä virkeänä pitkän talven aikana. Monet työpaikat tarjoavat jopa sulkumahdollisuuden pyöräilijöille. Nyt toistetaan tarkemmat lauseet. Tarvitsen bussilipun ja menen töihin pyörällä. Näillä lauseilla olet valmis Suomen arkeen. Lippu, todistus matkustusoikeudesta, ticket, tarvita, korkeaa tarvetta joikin, need, työ, päivittäinen, ammatti, work, mennä, liikkua kotipaikka, to go. Mahtavaa! Näillä lauseilla voit jo navigoida julkisessa liikenteessä ja kertoa matkasuunnitelmistasi. Muista, että suomalaiset pitävät suoruudesta, joten älä epäröi käytä näitä lauseita. Kiitos, että olit mukana. Nähdään taas.